No niin, eli tänään olisi tarkoitus lähteä vähän tankille käymään. On aika luminen sää ja eipä ollut talvirenkaita, mutta kai me täällä selvitään. Vähän reikki. No niin, ja moikka vaan. Niin kuin äsken nähtiin, niin käytiin vähän tankilla ja mä en tosiaan täällä YouTuben puolella en ole näyttänyt ketään projektin jälkeen. Eli vaan täältä näyttää. Ja tosiaan ostin tähän justiinsa pari päivistä Enox S:ssä Tekniikaksi Änkällä. Ei ollut paha hinta ja kun varmasti näkyy, niin tää on eri kuin ennen ja samoin lippa, kun tää kaatui alalta sillä että se lippa katkesi tosta kohtaa ja takakattit katkesikin tosta kohtaa. Osin sitten käytettynä uudet takakatteet tai puoleen ja täältä puuttuu ne ruuvit, se menee aina tolleen myös. Joo, tosiaan projektin yhteydessä siis rungon maalasin ja se on kerennyt menemään ja vähän paskaseksi ja männän vaihdoin ja nyt tässä on tää lisävalo kiinni. Se on oikein hienosti. Toimii. Kyllä nuirakin pitää hommata. Ja sitten swingin maalasin ja kaikkea sellaista pientä tein tähän näin. Ja nyt koropalakin kiinni. Pieni muutoksen tähän tosiaan tulossa. Esimerkiksi toi numerokilpi varmaan ja sellaista pikkusta hiilosäätöä vielä. Sääni on vähän kulahtanut jo, että pitäisi laittaa vähän paremmin maalit tai jotain tollasta. Tästä lähtenyt vähän maalia. Stefat pitäisi vaihtaa vielä ja talvirenkaat varmaan laittaa täällä hiukan liukasta. Kuten varmaan kuvalaudessa huomaa, niin on uusi kamera GoPro Hero 7 Black niin joululahjaksi. Ja videoita pitäisi nyt alkaa tulemaan vähän useammin, että tässä on nyt pieni tauko ollut melkein 3 kuukautta ilman videoita, mutta nyt tosiaan on tää kortti ja uusi kamera ja tällainen, niin pitäisi alkaa tulla näitä videoita vähän enemmän. Mut juu, tää video tässä. Muista pistää liikasvidit ja mennään sydässä. Se on siihen asti. Moro!